MotoGP:ssä mestarit nousevat ja kaatuvat. Jotkut loistavat kirkkaasti kokonaisen kauden, jotkut dominoivat vuosia. What an incredible last lap here, high drama in Phillip Island. Jotkut lähtevät pois omilla ehdoillaan, ja jotkut kaatuvat niin pahasti, että maailma jättää heidät huomiotta. Asiantuntijat julistavat ne loppuun käsitellyiksi. Fanit jatkavat matkaansa. Perinnöstä tulee muisto. He tips it in. Wow! Wow! Oh, dearie me! Unbelievable! That is a shocking crash of Marc Marquez. He had the big scare at turn 10 at the start of this session. Santi Hernandez can't believe it. Ja sitten, vastoin kaikkea logiikkaa, kaikkia epäilyjä, he nousevat. Marc Marquez. Nimi, joka aikoinaan merkitsi ehdotonta herruutta. Nimi, josta tuli kysymysmerkki. Varoittava tarina. Muisto. Ja nyt. Beckoned for Marc Marquez, and he has answered the call here today. Your 2025 MotoGP World Champion is Marc Marquez. Uudesti syntynyt. Tämä ei ole tarina ratsastajasta, joka ei koskaan kaatunut. Tämä on tarina miehestä, jolla oli kaikkea. Hän menetti kaiken yhdessä hetkessä ja ryömi 5 vuotta takaisin pimeyden läpi. 5 vuotta valtaistuimelle lankeamisesta. Kuningas. 2019 Marc Marquez on koskematon, 6 maailmanmestaruutta ennen 27-vuotiasta, nuorin koskaan. Marquez wins his 6th world title. His 4th in the MotoGP class is the 2017 MotoGP World Champion, and he did it his way. Ennätys, joka on edelleen voimassa. Hän ajaa katastrofin partaalla. Joka mutkassa, joka kierroksella, joka kisassa. Hän estää kolareita, joiden pitäisi olla mahdottomia. Voittaa kilpailuja, joita hänen ei pitäisi voittaa. Tekee ohituksia, jotka uhmaavat fysiikkaa. Se näyttää hallitsemattomalta. Mutta se ei ole. Jokainen liike on harkittu. Jokainen riski on mitattu. Let's just watch and hold our breath. How much do we love this? Oh, dearie me, Marquez! On his knee! Unbelievable! Marc Marquez is taking unbelievable risks. Muut ajajat katsovat häntä kunnioituksella ja turhautuneina. He tietävät olevansa nopeita. Marc on nopeampi. He tietävät olevansa rohkeita. Marc on rohkeampi. He tutkivat hänen telemetriaansa, katsovat hänen koneen tallenteita, yrittävät ymmärtää. Understanding and replicating are different things. Here we go then, the final lap of the Australian Grand Prix. In the slipstream comes Marc Marquez. He's not rolling off now. He goes through and he leads the Grand Prix on the last lap into turn 1. Hän on kuningas, mies, jota kaikki jahtaavat, mies, jota kukaan ei saa kiinni. He's lining it up through Lukey Heights. It's now or never surely for Vinales. He's down! He's gone down! He lost the rear coming through Lukey Heights. He's never going to be on the podium. Marquez is going to win in Australia. Disaster for Vinales. Unbelievable. Voittaminen ei ole enää tavoite. Se on odotus, rutiini. Kausi 2019 on mestariteos hallitsevuudessa. 12 voittoa. 18 palkintokorokesiaa. Marquez knows it's coming. He can't stop it. It's the comeback. The checkered flag is out. He's done it. He wins in Thailand, and he is the 8th-time world champion. What a rumble here in Buriram. 19 kilpailussa. Mestaruus ratkesi 4 jäljellä olevan kilpailun jälkeen. Ei draamaa, ei jännitystä, vain puhdasta, kliinistä dominointia. 8 Valioliigan mestaruutta, 6 7 vuodessa. Kysymys ei ole siitä, voittaako Marc, vaan siitä, kuinka monta kertaa vielä ennen kuin joku pysäyttää hänet. 10 mestaruutta, 12, 15. Lukumäärä tuntuu rajattomalta, hallitsevuus ikuinen. Ja sitten kaikki muuttuu. Syksy 19. heinäkuuta 2020, Jerez, Espanja. Maailma sulkeutui pandemian vuoksi. Kuukausiin ei kilpailuja. MotoGP palaa vihdoin. Marc starttaa paalupaikalta, tietenkin hän lähtee. Kilpailu alkaa paahtavan auringon alla. Radan lämpötila on lähes 15 astetta. Asfaltti palaa.
Julian Ryder sent me a text. Ring Lorenzo, he said. That Suzuki will suit him. That's smooth. Here we go. Up the inside of Maverick. So through goes Marc Marquez, and Maverick comes straight back at him. That's what we wanted to see from Maverick Vinales. Some fighting him in the early laps. Come on, Mav. Top Gun has actually got it loaded. That was close and down it's there. going to be, come on, let's have a bit of MotoGP like this. Elbows out, boys. Maverick Vinales, if he's in that kind of mood, that bodes real well for this season. Mark ottaa johdon. Katoaa kaukaisuuteen. Näin se aina menee. 3. kierros. 4. mutka. Etuosa huuhtoutuu pois. Yksinkertainen alamäki. Pyörä luistaa. Mark kaatuu. He's gone! He's gone, just like I said it! We said it! It looked loose, and it was loose. Has he hurt himself? So Marc Marquez has crashed massively there. Was it out of 3 or into 4? Out of 3, I think. Sellaisen kolarin, josta hän on 100 kertaa selvinnyt hengissä, mutta hänen oikea kätensä tuntuu väärältä, ei kivulialta normaalilla tavalla. Jotain syvempää, jokin on rikki. Hän yrittää liikuttaa sitä, käsivarsi ei reagoi. Mark tietää heti. Tämä ei ole normaalia. Helikopteri laskeutuu. Muutamassa minuutissa hänet lennätetään Barcelonaan. Sairaala vahvistaa sen. Olkaluu on murskattu. Luu, joka yhdistää olkapään kyynärpäähän, se on murtunut useista kohdista. Ei puhdas murtuma. Poikittainen murtuma, jossa on useita palasia. Sellaista, joka päättää kaudet. Sellaista, joka uhkaa urakehitystä. Hätäleikkaus. Tuntikausia työtä. Titaanilevy. 3 ruuvia. Lääkärit käskevät hänen levätä, antaa luun parantua, anna sille aikaa. Mark nyökkää, sanoo kaikki oikeat asiat. Sisällä hän suunnittelee jo paluutaan. 4 päivää myöhemmin Mark on takaisin Jeretsissä. 4 päivää leikkauksen jälkeen. Laitumella ollaan järkyttyneitä. Lääkärit epäröivät. Tämä on liian aikaista. Mutta Mark vaatii itsepintaisesti. Hän läpäisee kokeet. Tuskin, mutta hän läpäisee. Hän kiipeää pyörän selkään. Kiinnittää kypäränsä, ei välitä kivusta. Lämmittely alkaa. Ensimmäinen mutka, hän jarruttaa. Kipu on sokaiseva. 2. käännös, 3. käännös. Jokin tuntuu entistä viallisemmalta. Mark ajaa varikolle, nousee pois kyydistä, kävelee matkailuautonsa ja romahtaa. Levy on rikkoutunut. Titaani napsahti jännityksen alla. Olkaluu murtuu uudelleen, pahemmin kuin ennen. Palaset siirtyvät. Mark ei pysty liikkumaan, ei pysty hengittämään kunnolla. Ensimmäistä kertaa urallaan hänen kehonsa ei anna hänelle vaihtoehtoja. Hän painoi liikaa, tuli takaisin liian aikaisin ja pahensi kaikkea. Syvyys. 2. leikkaus. Viikon kuluttua. Lääkärit ovat suoria. Tämä on vakavaa. Luu oli vaurioitunut. Nyt se on pahasti vaurioitunut. He poistavat rikkoutuneen levyn, asettavat uuden, pidemmälle, vahvemmalle, 8 ruuvia. Yeah, a little tired. Yeah. Any nausea or crummy feeling at all, or feeling okay? No, I feel okay. Okay, all right. Mark herää tuskissaan, pahemmassa kuin mikään kolari, pahemmassa kuin mikään muu. Syvä, luutasoa hipova kipu, jota mikään lääkitys ei voi poistaa. Toipuminen vie kuukausia. Tällä kertaa ei ole oikoteitä. Viikot muuttuvat kuukausiksi. Mark noudattaa jokaista protokollaa, jokaista harjoitusta, jokaista tapaamista. Luu kieltäytyy paranemasta. Röntgenkuvat näyttävät samalta viikosta toiseen. Murtumakohdassa ei näy luutumista. Rako ei sulkeudu. Enemmän testejä, enemmän asiantuntijoita. Johtopäätös on järkyttävä. Verenkierto on heikentynyt. Ilman asianmukaista verenkiertoa luu ei voi uusiutua. Hän tarvitsee uuden leikkauksen. Luusiirteen. Lokakuu 2020. 3. leikkaus. He ottavat luuta hänen lonkastaan. Se asetetaan hänen käsivarteensa. Toivona on, että uusi luu stimuloi paranemista. Mark herää tuskissaan. Lonkkakipu on lähes käsivarsikivun veroinen. Hän ei pysty kävelemään kunnolla, ei pysty nukkumaan, ei pääse pakoon. Mark jättää väliin koko kauden 2020. Ei yhtäkään kilpailua, ei yhtäkään kierrosta. For an independent team rider that's not on board a Honda. Well, I'll tell you what, Matt, to be quite honest, I think there's going to be all sorts of stats being dropped with this today after what we've seen. We miss you, you bet we did. We definitely miss you. Hän seuraa kotoa käsin kilpailijoiden kilpailua, maailman edetessä ilman häntä. Eristäytyminen on kidutusta.
Moottoripyörällä eläneelle miehelle poissaolo on sietämätöntä. Epäilys alkaa. Entä jos luu ei koskaan parane? Entä jos käsi ei koskaan toimi? Entä jos tämä on loppu? Mark treenaa niin paljon kuin hänen kehonsa sallii. Työskentelee fysioterapeuttien kanssa. Voimaharjoituksia. Mutta käsivarsi on heikko. Liikerata rajoittunut. Voima murto-osa siitä, mitä se oli. Jokainen liike tuntuu väärältä, luonnottomalta, aivan kuin käsivarsi kuuluisi jollekin toiselle. Ensimmäinen valo. 2021. Mark tekee päätöksen. Hän palaa. 8 kuukautta onnettomuuden jälkeen, 3 leikkausta myöhemmin. Varikko toivottaa hänet tervetulleeksi, fanit hurraavat. Media juhlii, mutta Mark tietää totuuden, hän ei ole valmis. Ensimmäinen kilpailu, Qatar. Mark aika-ajoissa keskikastissa. Completely different precision because I was used to ride just trying things for the bike and develop a bike. The expectations is super high, but I know what I passed these last 4 years. I know where I'm coming. I know where I pretend to arrive, but I need my time and no rush. At the moment, I feel comfortable, not ready to fight for the podium, not ready to fight for the victory. But if I can improve myself, if I can smile on the helmet, enjoy it on the racetrack, then I will have the motivation to push and to keep going. Kilpailu alkaa. Hän taistelee kuljettajien kanssa, joita hän ennen hallitsi. Jokainen mutka on kamppailua. Pyörä vaatii liikkeitä, joita hänen kehonsa ei enää pysty tekemään. Roikkumista nopeissa käännöksissä, ohjaustangon vetämistä jarrutettaessa, tankin pitämistä käsivarsien vaimentaessa iskuja. Kaikki tämä vaatii voimaa, jota Marsilla ei enää ole. Mutta hän taistelee. Ruutulippu. Out in that final corner, it's like Davian Marquez, but it's for second place. The winner of the opening Grand Prix of the year is going to be Maverick Vinales, and it's going to be from two Ducatis. Mark tulee kolmanneksi. Palkintokoroke. Ensimmäinen 1043 päivään. Mark ajaa Parc Fermé-tilaan, nousee hitaasti pois autosta, riisuu kypäränsä. Tunteet iskevät kuin aalto. Hän katsoo joukkuettaan. He juhlivat, huutavat, itkevät. Mark yrittää pitää itsensä kasassa, mutta ei pysty. Eivät ilon kyyneleitä, helpotuksen kyyneleitä. Helpotus, että hän pystyy vielä tekemään tämän, että hän on vielä täällä, että painajainen voisi olla loppumassa. Murtopiste. Mutta se ei ollut loppumassa. Kolarit alkavat lähes välittömästi. Portimao, Jerez. Yhä uudelleen ja uudelleen. Pyörä liikkuu. Mark reagoi, ja ensimmäistä kertaa hänen kehonsa ei vastaa. Kun pyörä alkaa luistaa, hänen vaistonsa sanoo pelastaa sen, mutta käsivarsi ei pysty. Niinpä hän kaatuu. It's Marc Marquez who's gone down and the bike is a wreck. What's happened? That motorcycle is absolutely totaled. Let's hope that Marc Marquez is going to be okay. Of course, there's going to be major concern here. A 9-month absence after a career-threatening crash in Jerez here last July. And Jerez has bitten the 8 times world champion yet again. Media kyselee. Fanit ovat huolissaan, Mark kuulee kaiken ja se tuhoaa hänet. Koska syvällä sisimmässään hän tietää, että he saattavat olla oikeassa, mutta hän ei voi pysähtyä. Jos hän pysähtyy, viime vuosi oli turha. Kausi 2021 on painajainen. Jotkut viikonloput ovat kilpailukykyisiä. Muutama palkintokorokesia. Mutta tasaisuus on kadonnut. Ylivoima on murskattu. Koneelta näyttänyt ratsastaja näyttää nyt hauraalta. Ihmiseltä. Haavoittuvalta. Hänen kilpailijansa aistivat sen. He puskevat kovemmin. Ottavat riskejä, joita he eivät koskaan ottaisi vanhaa Marsia vastaan. Koska tämä Mark ei pysty taistelemaan vastaan, hänen kehonsa ei salli sitä. They won't care about that. Motorcycles can be fixed. Their primary concern right now is for the welfare of their rider, Marc Marquez. It looked like when he was walking between those two HRC trucks
everything was okay. Of course, he'll go to the medical centre, I'm sure, for some precautionary checks. There's going to be cameras galore camped outside that HRC truck right now, but it certainly looked like on his immediate return to the truck, everything looked reasonably okay. Vuoden loppuun mennessä Mark on uupunut fyysisesti, henkisesti, tunnetasolla. Lääkintätiimi tarkastelee röntgenkuvia. Luu on teknisesti ottaen parantunut, mutta käsivarsi ei ole oikea. Levy on väärin sijoitettu, liikeraja rajoittuu, ruuvit osuvat kudokseen, Mark tarvitsee uuden leikkauksen, joulukuu 2021, 4. toimenpide, he pyörittävät levyä, säädä kulmaa, aseta ruuvit uudelleen, toipuminen vie taas kuukausia, epäilys on nyt voimakkaampi. 4 leikkausta, 2 vuotta taistelua, eikä hän ole vieläkään palannut. Ensimmäistä kertaa Mark harkitsee lopettamista, ei julkisesti, mutta hiljaisina hetkinä ajatus hiipii mieleen. Ehkä on aika. Ehkä universumi kertoo hänelle jotakin. Mutta jos hän lopettaa nyt, viimeinen asia, jonka ihmiset muistavat, on kaatuminen, loukkaantuminen, taantuma. Se ei voi olla hänen perintönsä. Vuosi 2022 alkaa, Mark palaa. Käsivarsi tuntuu paremmalta, ei täydelliseltä, mutta paremmalta. Mutta Honda on katastrofi. Hidas, epävakaa, ennustamaton. Good morning, Mark. Morning. Pasa. Important day today. New day, new opportunity. Vuosien leikkauksista heikentynyt Mark ei voi tehdä virheitä. Hän taistelee pyörää vastaan. Hän raahaa sen tuloksiin, joita se ei ansaitse. Mutta se ei riitä. So, it looks like you're getting held up always through the fast turns, but you're making time. So much quicker, wasn't he, through that fast sector 2? He was nearly rear-ending tackle. Oh, no! He's gone down again. Marc Marquez, that is game over. What's that? 2 crashes in the space of 5 minutes. It wasn't the same turn as well, I think. That was 12, I think. Marc Marquez looks to the sky. He can't believe it. What drama. We thought it was going to be dramatic. We thought it was going to be gripping. We thought it was going to be enthralling. It was. And some amazing Q1 session here. Mark sijoittuu MM-sarjassa 10. hänen huonoin tuloksensa tulokaskauden jälkeen. Media jättää hänet huomiotta. Asiantuntijat sanovat, että hänen parhaat päivänsä ovat takanapäin. Fanit keskustelevat siitä, pitäisikö hänen jäädä eläkkeelle. Jopa Honda ihmettelee, tukivatko he väärää hevosta. Mark tuntee sen, epäilyn, säälin, alistumisen. Vuosi 2023 alkaa varovaisen optimismin vallassa. Mark on terve, tai niin terve kuin olla ja voi. Hän ottaa paalupaikan Portugalissa, ensimmäisen kerran yli 2 vuoteen. Muistutus siitä, että vauhtia on edelleen. Mutta Honda pettää hänet. Taas. Pyörä on hidas, tunteeton, vaarallinen. Mark taistelee viikonloppu toisensa jälkeen. Marc Marquez, often criticised for some of his antics out on circuit. Well, he was the victim there, wasn't he? You have to say. Mark was coming through turn number 12, the 3rd gear Saxon curve, and right ahead of him, with nowhere to go, Marco Bezzecchi just rolled out of it. He was coming back into the pits. Hän käyttää kaikkia temppuja, jotka hän on oppinut vuosien aikana hallitsevana pelaajana, mutta kokemus voi kompensoida vain rajallisen määrän. Kun pyörässä on perustavanlaatuinen vika, sitä ei voi korjata millään taidolla. I saw that I was convinced, tried to do my best, but I saw that the feeling was not there. I was going wide. I had some moments, and then just I slowed down a bit, and yeah, I finished the race on that 11th position. Kauden puoliväliin mennessä Mark saavuttaa murtopisteen. Hän istuu matkailuautossaan jälleen kerran turhauttavan kilpailun jälkeen, jälleen yksi viikonloppu, jolloin taisteltiin toimimattoman pyörän kanssa. Hän ajattelee tulevaisuuttaan, mitä hän haluaa, mitä hän ansaitsee ja tekee päätöksen, joka järkyttää koko maailmaa. Kesäkuu 2023. Marc Marquez jättää Hondan. Joukkue, johon hän liittyi 20-vuotiaana. Joukkue, jonka kanssa hän voitti 6 mestaruutta 11 vuoden jälkeen. Se on ohi. Varikko on tyrmistynyt. Honda ei osannut odottaa tätä. Mutta Mark tietää tarkalleen, mitä hän tekee. Hän pelastaa uransa. Hondalla pysyminen tarkoittaa keskinkertaisuuden hyväksymistä, jäljellä olevan ajan tuhlaamista.
Mark ei selvinnyt 4 leikkauksesta ja 2 helvetin vuodesta päästäkseen vauhtiin. Hän haluaa voittaa. Uhkapeli. Vaihtoehdot ovat rajalliset. Tehdaspaikat ovat täynnä. Jäljelle jäävät satelliittiryhmät. Keskitason joukkueet, jotka käyttävät vuosia vanhaa kalustoa. 6-kertainen maailmanmestari tuntee sen nöyryytykseksi. Askel taaksepäin, tappion myöntämiseltä, laitumella kuhisee. Minne Mark menee? Viekö kukaan häntä edes? Jotkut joukkueet ovat kiinnostuneita, mutta varovaisia. Entä jos loukkaantumiset veivät liikaa? Entä jos hän on jo parhaiden päiviensä takana? Mark tekee valintansa. Gresini Racing. Ducatin satelliittitiimi. Ei tehdastiimi. Ei edes satelliittitiimin kärkijoukkue. Vain vankka joukkue, joka ajaa vuoden 2023 pyörillä kaudella 2024. Media kyseenalaistaa asian. Miksi 6-kertainen mestari liittyisi satelliittijoukkueeseen? Mark ei välitä arvovallasta, ei välitä rahasta, asemasta tai mielipiteistä. Hän välittää yhdestä asiasta. Toimivasta pyörästä, ja Ducati rakentaa pyöriä, jotka toimivat. Syyskuu 2023. Ilmoitus. Marc Marquez ajaa Gresini Ducatilla vuonna 2024. Reaktiot ovat ristiriitaisia, fanit innoissaan, toiset skeptisiä. Pystyykö Mark sopeutumaan, pystyykö hän kilpailemaan vanhoilla varusteilla, pystyykö hän todistamaan kykynsä uudestaan? Mark jättää melun huomiotta, keskittyy valmisteluihin, harjoittelua kauden ulkopuolella, kovempaa kuin hän on tehnyt töitä vuosiin, voimaa, kuntoa, opiskelua. Hän tietää, että tämä on hänen viimeinen mahdollisuutensa. Jos Ducati ei toimi, ei ole muutakaan paikkaa minne mennä. Ei enää tehdastiimejä, jotka olisivat valmiita riskeeraamaan 31-vuotiasta, jolla on murtunut käsi ja 2 vuotta heikkoja tuloksia. Tässä se on. Saat sen toimimaan tai hyväksy, että se on ohi. Marraskuu 2023. Ensimmäinen harjoituskauden testi. Valencia. Mark saapuu aikaisin. Kävelee Gresinin varikolla. Hänen uusi tiiminsä. Hänen uudet värinsä. Hänen uusi alkunsa. Ducati seisoo siinä. Punainen ja musta. Tyylikäs ja tehokas. Mark kiipeää satulaan. Säätää jalkatappeja. Ohjaustankoa. Asettuu istuimeen. Se tuntuu erilaiselta kuin Honda. Marc Marquez gets the twist the throttle on a factory Ducati. You can hear the fans that have gathered here in the grandstand at the Ricciardo Tormo circuit. He leaves pit lane then, and Marc Marquez heads out on circuit for a first lap, a lap that we never thought we'd see. The crowds gave him a great reception as he left at the track. And here we go then, Marc Marquez and Ducati working in tandem to see if he can win that 9th World Championship. But Marc Marquez, I think, already enjoying life on the Ducati. Kaikki on erilaista. Testi alkaa. Mark rullaa ulos. Ensimmäinen kierros helppo, pyörän opettelu, toinen kierros. Työntää kovemmin, 3. kierros. Löytää rytmin, jokin napsahtaa. Pyörä tuntuu herkältä, vakaalta, ennakoitavalta. Se ei vastusta häntä. Se kuuntelee. Mark puskee kovemmin. Kierrosajat putoavat. Nopeammin, nopeammin. Sessio päättyi. Mark on 5 parhaan joukossa. Pyörällä, jolla hän ei ole koskaan ajanut. Ensimmäinen päivä tiimin kanssa. Laitumella huomataan. Media harkitsee uudelleen. In Grand Prix history is complete here in Aragon. It's win number 86 and none will feel quite as good as this. All the blood, sweat and tears, all the surgeries, all the sacrifices have been worth it. The scars are still fresh, but the old magic is still there. What a moment for Marc Marquez. Ehkä tämä ei ole jäähyväiskiertue. Ehkä Marsilla on vielä jotain jäljellä. Harjoituskausi jatkuu, lisää testejä, lisää kierroksia, lisää parannusta. Mark sopeutuu nopeammin kuin kukaan odotti. Pyörä sopii hänelle, palkitsee tarkkuuden, rangaistaa virheistä, mutta antaa työkaluja niiden välttämiseen.
Ensimmäistä kertaa vuosiin Mark tuntee itsensä taas ajajaksi. Ei mies, joka yrittää selviytyä, vaan mies, joka yrittää voittaa. Helmikuu 2024. Kauden avaustesti. Qatar. Mark on työaikalistojen kärjessä. Nopeampi kuin tehdas Ducatin kuljettajat, nopeampi kuin kukaan muu, vuoden vanhalla pyörällä, satelliittitiimissä. Viesti on selvä. Marc Marquez on palannut. Ei se 2 viime vuoden rikkinäinen kamppaileva ajaja, mutta nopea, vaarallinen ja armoton kilpailija, jonka maailma muistaa. Varikko joutuu miettimään kaiken uudelleen. Ylösnousemus. Ensimmäinen kilpailu. 2024. Qatar valojen loisteessa. Mark aika-ajoissa 5. Kunnioitettavaa. Kilpailu alkaa puhtaasti. Hän löytää rytmin. Taistelee etujoukoissa pelaavien kanssa. Puolustaa. Hyökkää kun näkee aukkoja. Vauhti on kova. Pyörä toimii. Mark on itsevarma. Kierros kierroksen perään hän taistelee. Johtajat ovat lähellä toisiaan. Taistelu on tiukkaa. Kierrosten edetessä Mark on 3. Palkintopaikka ulottuvilla. Hän puskee eteenpäin. Ero 2 liian suuri, mutta 3 on varma. Ruutulippu. Marc Marquez sijoittuu 3. Cue the fireworks. We got plenty of fireworks from Marc Marquez and from Pedro Acosta, who comes over the line. A memorable MotoGP debut for the Moto2 World Champion. A real positive, hugely encouraging Ducati debut for Marquez, 4th in the Grand Prix. He really did get close to that podium. Palkintokoroke, ensimmäinen 1043 päivään. Marc ajaa Parc Fermé-alueelle, nousee hitaasti pois autosta, riisuu kypäränsä, tunteet iskevät kuin aalto. Hän katsoo joukkuettaan, juhlii, huutaa, itkee. Marc ei saa itseään kuriin, kyyneleet valuvat silmiin, ei iloa, helpotusta, helpotus, että hän pystyy vielä tekemään tämän, että hän on vielä täällä, että painajainen saattaa vihdoin olla ohi. Kausi jatkuu, Marc sopeutuu kisa kisalta, oppii tuntemaan Ducatin. Työskentelee heikkouksiensa ympärillä, tulokset ovat yhdenmukaisia, 5 parasta, enemmän palkintokorokesioja. Ja sitten 5. kilpailu, Circuit of the Americas, Austin, Texas, Marsin lempirata. Paikka, jossa hän on voittanut useita kertoja, jossa hän tuntee itsensä voittamattomaksi. Aika-ajo. Marc ottaa paalupaikan. Ensimmäinen Ducatilla. Kilpailu alkaa. Hyvä lähtö. Hän menee johtoon ensimmäiseen mutkaan. Hänen takanaan lauma taistelee. Mutta Marc on poissa. Hän kasvattaa etumatkaa. 0,5 sekuntia. 1 sekunti. 2 sekuntia. Vauhti on armoton. Pyörä täydellinen. Marc täysin tilanteen tasalla. Kierros kierrokselta väli kasvaa. Kukaan ei voi koskettaa häntä. Will we be saying in around 2 weeks' time that Marc Marquez has won for Honda and he is now a race winner for Gresini Ducati? Well, Tämä on se Marc Marquez, jonka maailma muistaa. Hallitseva, pysäyttämätön, viimeinen kierros. Marc ylittää maaliviivan 3 sekunnin johdossa. Voitto. Ensimmäinen voitto 1043 päivään. The grid then now starts to clear. It's going to be left to rider and machine. There's been a late switch here, tyre choice-wise. Marc Marquez originally coming to the grid with the medium rear tyres on the soft rear tyre. So your heavyweight front row of the grid here in COTA. Marc Marquez goes from 3rd, looking for an 8th win. Pedro Acosta's first ever MotoGP front row starting 2nd. Marc ajaa Parc Fermé-alueelle, pysähtyy. Istuu hetken, kypärä edelleen päässä, kädet edelleen kaiteilla. Käsittely. 3 vuotta. 4 leikkausta. Lukemattomia onnettomuuksia. Loputonta epäilystä. Ja nyt hän on voittanut. Hän laskeutuu hitaasti alas. Riisuu kypäränsä. Kasvot tyynet. Ei hurjaa juhlintaa. Vain hiljaista oikeutusta. Lisää voittoja seuraa. Aragonia, Misano, Thaimaa. It's no exaggeration, but Marc Marquez seeking his own personal sanctuary here in the zone. I would love to know what he's thinking about right now. Well, he's obviously thinking about. Marc sijoittuu kauden päätteeksi mestaruussarjassa 3. satelliittipyörällä, vuoden vanhoilla varusteilla. Hän voittaa tehdaskuljettajat, uudemmilla, nopeammilla koneilla ajavat.
Ylittää odotukset. Varikko harkitsee kaiken uudelleen. Marc Marquez ei ole jäänne, hän ei ole muisto. Hän on oikeutettu mestaruuskandidaatti. Mutta 3. sija ei riitä, ei Marsille. Grand Prix of the Americas, third youngest rider in Premier Class history to podium, the only teenager in the modern MotoGP 4-stroke era to finish on a Premier. Hän ei taistellut 5 helvetin vuoden läpi vain sijoittuakseen 3. Hän haluaa mestaruuden, haluaa olla taas maailmanmestari. Ja nyt hänellä on tilaisuus. Vuoden 2024 loppu. Ilmoitus. Marc Marquez allekirjoittaa sopimuksen tehdas Ducatin kanssa vuodeksi 2025. Paras pyörä, parhaat insinöörit, parhaat resurssit. Kaikki mitä hän tarvitsee taistellakseen tittelistä. Lights out, and we're racing here in MotoGP in Misano once again. It's a great start from pole position by the Aprilia of Marco Bezzecchi. Mark rides around the outside of Alex going into the first corner. Mutta siihen liittyy komplikaatioita. Hänen joukkuetoverinsa on Pecco Bagnaia, hallitseva kaksinkertainen maailmanmestari. Mies, joka hallitsi Marsin uudelleenrakennusta. Media kutsuu sitä unelmajoukkueeksi, 2 mestaria, 2 tähteä. Mutta autotallissa kaikki tietävät totuuden, tämä ei ole kumppanuus. Tämä on törmäys, jota odotetaan tapahtuvan. Valtaistuin. Vuoden 2025 harjoituskausi on jännittynyt. Marc ja Pecco ovat ammattilaisia julkisesti, kättelevät kameroita, sanovat oikeita asioita. Mutta kaikki tuntevat sen. Testauksessa he puskevat toisiaan armottomasti. Jokainen sessio on yksityinen taistelu, kuka ajaa nopeimman kierroksen, kuka sopeutuu nopeammin. Insinöörit yrittävät pysyä puolueettomina, mutta kaikki tietävät mitä on tulossa. Kun kausi alkaa, hanskat otetaan pois. Kausi alkaa. Marc ja Pecco ottavat heti yhteen, eturivi, vierekkäin. He vaihtavat voittoja keskenään, edestakaisin. Bagnaia leads briefly. You just knew Bagnaia was going to attack. Marc Marquez looking to come straight back through, but Bagnaia has the early lead you hope for. Alex Marquez third, Morbidelli a good starter, he's ahead of Quartararo for 4th. Mestaruusjohto vaihtuu toistuvasti. Varikko on jakautunut. Fanit väittelevät loputtomasti. Jotkut sanovat, että Marc ansaitsi sen. Bagnaia behind Marc. He's in a Marquez sandwich here as he cuts to the inside line, and with that extra speed in the slipstream, is he going to get it stopped into San Donato? There was a big head shake there. He's going to run in a little bit wide, and Marc seizes the lead back. What a fight this is! Oh, they touch as they start that climb up towards turn 2. Clear contact between Bagnaia and Marc. Are you going to race on here in Mugello, folks? Do you think Bagnaia wants this? The roar of the crowd is urging him on. Marc Marquez back up the inside now of Pecco Bagnaia. It's punch and counter punch between the Ducati teammates. Oh! Bagnaia clips the rear tyre of Marc as they got on the power coming out of turn 5, and that's allowed Alex then to snatch second place. Kaiken jälkeen, loukkaantumisten jälkeen, paluun jälkeen, tämä olisi täydellinen loppu. Toisten mielestä Pecco ansaitsee sen. Hän on nykyinen mestari, ollut ylivoimainen vuosia. Ei pitäisi antaa periksi joukkuetoverille. Kilpailu kiristyy. Joinakin viikonloppuina Marc näyttää voittamattomalta. Hänen kokemuksensa näkyy. Racecraft on ylivertainen. Osaa käsitellä renkaita, hallitsee vauhtia, voita ilman tarpeettomia riskejä. Muina viikonloppuina Pecco dominoi. Nopeampi aika-ajoissa, vahvempi kilpailuvauhdissa, tasaisempi. Look at Pecco Bagnaia with a storming start. What a start by Pecco Bagnaia. He briefly led into the first corner, having started at the back of the second round 6th place. Marquez back at the front. Fabio Di Giannantonio's got a little bit beaten up there early on. Bagnaia carving through again on Marc Marquez. I'm fed up of sitting behind my teammate in 2025, says Pecco. This is what I've been waiting for, red on red. The gloves are off. What a start this has been for Bagnaia. Marquez leans 93 versus 63 already. This has been the sprint we've been waiting for so far in 2025. Marquez from Bagnaia, then Alex Marquez in third spot. Ducatin talli kylmenee. Insinöörit yrittävät pitää yllä rauhaa. Johto yrittää estää konfliktin kiehumisen yli äkillisesti. Mutta molemmat kuljettajat tietävät, mitä on vaakalaudalla. Kyse ei ole vain mestaruudesta, kyse on perinnöstä. Kausi lähestyy viimeisiä kilpailuja. Marc johtaa 15 pisteellä. Pieni ero. Yksi huono kilpailu ja Pecco menee johtoon.
paine on valtava. Shudder in the background, so here we go. Marc Marquez, the rear comes round. He is so lucky he's in this sprint at all. Well, they call it the horsepower rodeo, and he was clinging on for dear life there, wasn't he? Marc Marquez, just look at that big black line. That Michelin rear tyre leaves as he powered through 18. That's what cost him all his momentum. That's how hard he was pushing him to try and break away at the front. Jokainen aika-ajo on tärkeä, jokainen lähtö on tärkeä, jokainen mutka on tärkeä. Marc tuntee odotuksen painon, maailma seuraa, odottaa pystyykö hän tekemään paluun. 5 vuotta sitten hän oli rikki, ura raunioissa. Nyt 15 pisteen päässä maailmanmestaruudesta. Barcelona, Marsin kotikisa. Paine on valtava, koko maa seuraa. Jos Marc tulee maaliin Pekkon edelle, mestaruus on ratkaistu. Hänestä tulee maailmanmestari, kun jäljellä on 1 kilpailu. Jos Pekko voittaa ja Marc sijoittuu 5 parhaan ulkopuolelle, se etenee viimeiselle kierrokselle. Jännitys on tukahduttava. Jokainen toimittaja haluaa sitaatin. Jokainen kamera haluaa kuvan. This is all playing into the hands of Alex, isn't it, right now, at the front? Oh, it's Alex Marquez! Alex Marquez has dumped it out of the lead. Alex Marquez, can you believe it? Alex was in cruise control. He had it in his hands. The gold medal was there for the taking. He just increased his lead to 1.5 seconds. And it's a present. It's a gift, isn't it, for brother Marc, who can now tour to his 14th sprint win of the season. Marc ei sano mitään. Hänen ilmeensä kertoo kaiken. Tässä se on. Aika-ajo. Marc ottaa paalupaikan, Pekko toinen, kilpailupäivä, sää täydellinen, yleisöä valtavasti, valot sammuvat. Marc saa täydellisen lähdön, Pekko heti perässä. Ensimmäisen kierroksen kaos, kuljettajat taistelevat kaikkialla, läheltä piti tilanteita joka mutkassa. Mutta Marc ja Pekko ovat selvillä, he irtautuvat laumasta, taistelu on ankaraa. Kumpikaan ei anna periksi senttiäkään. 10. kierros. Pekko tekee liikkeen. Hyppää sisäkaarteen 5. mutkassa. Marc puolustaa. Kovaa, mutta reilua. Pekko ei saa peliä jatkumaan. Hän putoaa taaksepäin, mutta hän ei luovuta. Jatkaa ponnisteluja. Etsii uutta tilaisuutta. 15. kierros. Puolimatka. Pekko yrittää uudelleen. Ensimmäinen mutka. Epätoivoinen askelkyykky. Tällä kertaa hän onnistuu. Ottaa johdon. Marc putoaa toiseksi. Mestaruus on livahtamassa käsistä. Hänen on pakko vastata. Last lap underway then here in the Japanese Grand Prix. Comeback, almost fully loaded for Marc Marquez. He has a good long look over his left shoulder. He will not barely see Joan Mir. What must be going through the mind of Marc Marquez right now? What a story his is. A story straight out of Hollywood, isn't it? A triumph of the human spirit in many respects over adversity. His own refusal when the odds stacked against him seemed insurmountable to throw the towel in. He might have lost 4 years of his career after Jerez 2020, but he lost none of the hunger, lost none of the desire, lost none of the speed, and lost none of the belief, did he, Marc Marquez? Through turn 7 he goes then now on this last lap, halfway around one of the biggest laps of his career. He just simply would not give up, would he? He simply would not be beaten. Jerez changed him, but it did not defeat him. There's been the surgeries and setbacks, tears and fears, a journey of recovery and discovery, a career reborn at Ducati as he reinvented himself as a person and a rider. Pekkoa ei saa päästää karkuun. Marc puskee eteenpäin. Kuroo umpeen väliä. Kiipeää takaisin Pekkon takarenkaalle. Kierros 20. Marc hyökkää. 4. mutka. Parempi uloskäynti. Vetää rinnakkain suoralla. He jarruttavat 5. mutkassa vierekkäin. Marc ottaa sisäviivan ja ottaa johdon takaisin. Väkijoukko purkautuu. 5 kierrosta jäljellä. Marc kasvattaa eroa pieneksi. 1 sekunti. Hän hallitsee vauhtia. Suojaa renkaita. Pekko ei saa päätöstä tehtyä. Hän yrittää. Mutta Marc hallitsee tilannetta. Viimeinen kierros. Marc ylittää maaliviivan. 1. sija. Maailmanmestari. 1 kilpailu jäljellä. Tunne on välitön. Ylitsevuotava. Back to the top step of the podium, Motorland. The crowning glory here in Motegi is the comeback to top all comebacks. Marc Marquez is the 2025 MotoGP World Champion. He hit rock bottom, but he's risen to the top once again and clinches his 7th MotoGP World Championship. Now the emotion, all the tears will come flooding out. He has done it. Comeback loading, comeback fully loaded.
Marc ajaa Parc Fermé-alueelle, pysäyttää pyörän, istuu siinä, kypärä edelleen päässä, ei liiku. Kaiken käsittely, 5 vuotta, 4 leikkausta, lukemattomia onnettomuuksia, loputonta epäilystä. Ja nyt hän on jälleen maailmanmestari. Hänen tiiminsä rientää hänen luokseen, nostaa hänet pyörän selästä, syleilee häntä, nostaa hänet ylös. Marc ottaa kypäränsä pois, kasvot märkänä kyynelistä, ei vain helpotusta, lunastus. Lunastusta jokaisesta leikkauksesta, jokaisesta kolarista, jokaisesta hetkestä, jolloin hän luuli kaiken olevan ohi. Behind a number, there's more than a title. There's more than fear, more than sacrifice. More than a heart that never gives up. Behind the number, there's more than a comeback. Lunastus jokaiselle, joka sanoi hänen olevan lopussa, jokaiselle epäilykselle, jota hän kantoi. Marc seisoo korokkeella ylimmällä askelmalla. Espanjan hymni soi, yleisö laulaa mukana, 1000 äänet yhdistyivät. Marc katsoo heitä, hänen kansaansa, hänen maataan, hän sulkee silmänsä, antaa hetken virrata ylitseen. Once again, he completely breaks down as he is mobbed, as he is greeted by the factory Ducati crew. Marco Rigamonti right in the heart of it, his crew chief. An embrace from Gigi Dall'Igna, Gemma Pinto, with the kiss of congratulations. Julia Marquez there, his father as well. Only they know, only they really know, Marc's inner circle, just how brutally tough some of the days in the last 5 years have been. Grazie Ducati. 5 vuotta sitten hän oli rikki, murskattu, unohdettu. Ja nyt hän seisoo tässä, maailmanmestari, taas. Johtopäätös. Kilpailun jälkeisessä haastattelussa toimittaja kysyy Marcilta, miltä tilanne tuntuu. Marc pysähtyy, katsoo mikrofoniin, etsii sanoja. In a moment on 2020 where it was super difficult, a lot of injuries, but you know, I was fighting against many things and especially against that recovery that sometimes is not in your hand. Yeah, it was super difficult. Many people around me helps me because alone it's impossible. But now I'm relaxed. It's like I'm based on myself. So this is the best sentence to answer the moment of now. Hän ei koskaan lakannut uskomasta. Silloinkin kun kukaan muu ei uskonut. Silloinkin kun hänellä itsellään oli kaikki syyt lopettaa. Hän ei tiedä, onko hän enää nopein ajaja, ehkä ei olekaan, mutta hän on yhä täällä ja hän taistelee yhä. Tämä mestaruus ei ole vain hänelle. Se on kaikille, jotka tukivat häntä, jotka uskoivat, kun asiat olivat synkkiä. Se on kaikille, jotka kohtaavat vaikean tilanteen. Joillekin, jotka kaatuvat. Joille sanotaan, etteivät he pysty siihen, voit. Jos kieltäydyt luovuttamasta, jos jatkat taistelua, voit. Varikko reagoi kunnioittavasti ja ihaillen. Kilpailijatallit onnittelevat häntä. Jopa mestaruuden menettänyt Pecco kättelee häntä Parc Ferméssä. Hän ansaitsi sen. Kukaan ei voi sanoa, etteikö hän ansaitsisi tätä. Ei katkeruutta, ei tekosyitä, vain kunnioitusta. Koska kaikki siinä varikolla tietävät, mitä Marc joutui käymään läpi. He näkivät kolarit, leikkaukset, kamppailun. Ja he näkivät hänen kieltäytyvän luovuttamasta. And there you go. That is confirmation of the coronation. The comeback king is back on the throne as Marc Marquez once again adds his name to the Tower of Champions. He is the world champion. Campione del Mundo once again, the 32-year-old Spaniard. What a journey it has been. What a story. You could write 25 books about his season in 2025. Surely there's going to be a movie one day made about this remarkable return to prominence for a rider who just would not take no for an answer.
Marc Marquez on nyt 8-kertainen maailmanmestari. Hänen nimensä on kaiverrettu historian parhaiden ajajien joukkoon. Rossi, Agostini, Dohan. Mutta hänen perintönsä ei ole enää vain mestaruuksia. Kyse on paluusta. Toipuminen, joka kesti 5 vuotta, vaati 4 leikkausta, enemmän päättäväisyyttä kuin useimmilla ihmisillä on. Paluu, joka todisti yhden yksinkertaisen totuuden. Suuruus ei ole sitä, ettei koskaan kaadu. Se on sitä, että noustaan takaisin ylös, kaatumisesta valtaistuimelle. Matka, joka alkoi Jerezissä murtuneella kädellä ja särkyneellä unelmalla. Matka, joka kulki pimeyden, epäilyksen ja tuskan läpi. Matka, joka vaati enemmän rohkeutta kuin mikään kilpailu, enemmän voimaa kuin mikään mestaruus. Ja matka, joka päättyi Barcelonaan, Marc Marquezin seisoessa jälleen maailman huipulla. Ei siksi, että hän olisi ollut lahjakkain. Ei siksi, että hänellä olisi ollut paras pyörä. Ei siksi, että hän olisi ollut onnekas. Mutta koska hän kieltäytyi luovuttamasta. Koska hän uskoi silloinkin, kun uskominen tuntui typerältä. Koska hän taisteli silloinkin, kun se tuntui turhalta. Koska hän on Marc Marquez, eikä Marc Marquez pysy alhaalla,